Jeeloritas terve, on kahvihetken aika. Kahvia venäläistä mukista. Täällä on jotain tekstiä, mä en tiedä edes mitä se tarkoittaa. Moni tietää, että mulla meni puhelin rikki. Tämä puhelin, Asus ROG Phone, meni rikki. Tonne tuli nirhama ja sitten lasi meni halki poikki. Siis tää toimii kyllä, mutta siellä on halkemat. Ja vakuutusyhtiö korvasi mulle täyden hinnan tuosta puhelimesta ja mun pitää lähettää toi maanantaina toi vanha puhelin sinne vakuutusyhtiölle. Niin tänään sain haettua uuden puhelimen. Ja nyt on samanlainen puhelin, eli tulee uusi unboxing. Elisalta toimi nyt ihan ajallaan, eli tuli silloin kun pitikin. Mä tilasin tässä keskiviikkona 5 jälkeen illalla. Ne ilmoitti jo sen seurantakoodin samana iltana, mutta se tietenkin lähti vasta eilen sitten liikenteeseen ja nyt se on tässä. Että nyt on matkahuoltokin toimi ihan ajallaan, että niin kuin mulla kävi ton edellisen puhelimen kanssa silleen, että sehän oli päivän myöhässä tuli. Mutta nyt oli ihan priimaa toimintaa. Avataan tämä. Ei, otetaan isän puukko. Otetaan isän puukko, tulee siistimpi. Isän puukko. Täältä aukeaa. Täältä aukeaa. Ui vitsi, tanteraa. No. Täällä näin. Ja paperit, tietenkin asiakkaamme, kaipaatko apua. Eli tässä samanlainen boksi, tietenkin. Kaikki on varmaan ihan samaa tässä. Mä otan silleen nätisti, ettei tule mitään jälkeen mihinkään. Mistähän mä avaisin tätä sen verran? Et sitten se lähtee repimään. No tosta tietenkin. No. Noi. Sieltä. Nyt tän voi laittaa pois. Tupeen. Laitetaan se tonne noin. Hommatteko IFK-logo? Siellä IFK teki äsken maalinkin. Eli laittaa tätä peliä siihen samalla pyörimään. Mutta avataan tää. Eli nyt on hyvä, kun tietää jo, että mitä täällä käytännössä on. Kortsi pois. Ai. Vitsi tää, mä en muistanutkaan, että tässä laatikossakin, kun täällä on noita kuvioita, ne peilaa kanssa. Täällä on ZS66KL. 12 gigaa rammia, 512 gigaa tallennustilaa, dual simmi, 6.59 Full HD näyttö, display, headset, fan bumper. Ja täällä on kameraspeksit ja näin. 855 Plus Snapdragon. Ja tossa on noi tekstit. Ja siellä Republic of Gamers Redynamic System. Tuolla oli speksit. Ja tää on hieno toi ROG. Mutta tuolla lukee ROG Phone 2. Ja kun joku sanoi, että avaa se oikeinpäin, mutta kun tätä ei oikeastaan voi avata oikeinpäin. Siis jos se avataan oikeinpäin, niin toihan pitää olla oikeinpäin. Niin silloin se on näin päin, että tuolla on noi tiedot. Eli otetaan auki. Täältä otetaan alhaalta se fööni kiinni, ettei käy mitään. Puhelin tossa minun päin. Sitten voi vähän tää muuten haisee ihan. No oikeastaan pahville. Täällä on lisäkamat. Tuolla on toi fööni. Ja siellä on puhelin. Otetaan se fööni nyt sieltä eka taas pois. Näin. Ja mä varmaan käytän tätä fööniä. Tätä uutta fööniä. Niin mä voin sitten ton vanhan, jos tää menee rikki tai muuta, niin mullahan on toi vanha fööni olemassa. Tässä näin. Tiedämme miten fööni toimii. Tähän tulee RGB-valo ja tänne tulee Republic of Gamers-valo. Tähän näin. Niin tää on niin hieno, kun se on siinä kiinni. Ja sitten otetaan täältä nämä lisäherkut. Ne on tämmössä. Näin. Sinne jää toi puhelin. Otetaan se kohta. Mutta tää on hauska, kun tää on tehty näin. Näin. Ja täällä on tää suoja.
Eli tää on ollut tietyssä tilanteessa, mä oon käyttänyt tätä suojaa kyllä. Tää on ihan hyvä. Mä laitoin sen vanhan suojan siihen vanhaan laatikkoon. Niin mä voin, sitten jos tää menee jostain syystä rikki tai muuta, niin mä voin laittaa sen siihen, sen vanhan ottaa sieltä. Tää oli hauska, kun tässä oli, tuolla on toi laturipaikka, tuolla on kuulokepaikka, että sä laitat sen oikein päin siihen. Ja tää on yläpuoli. Mutta tässä on se kivan puoli, että tää suojaa nämä kulmat. Eli olisiko se suojannut munkin silloin, kun toi tippu, koska tätä ei ollut, niin se osui tuohon kulmaan. En tiedä. Se ei nyt haittaa enää, mutta kyllä silloin, kun se tipahti siitä kaitelta, niin vitsi otti päähän. Ja täällähän nämä ohjeet. Tää otetaan täältä tää PIN-koodi. PIN-koodi. Tää SIM-kortin poistaa. Näin. Tämmönen Asuksen kyltillä oleva. Mutta sittenhän täällä on vielä, avataan täältä. Ding, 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 ding. Teholaturi. Piuha. Eli tossahan se hyvä puoli. Mulla on nyt kaksi teholaturia. Kuulokkeet. Ja sitten täällä on nämä kulmapidikkeet. Eli kaksi noita kulmapidikkeitä, eli noin saa niinku tohon fööniin kiinni, tohon kohtaan, niin silloin se pysyy se fööni pystyssä. Tai se puhelin pysyy sen avulla pystyssä, niin se me voitaisiin laittaa sen kiinni. Plus sitten täällä on kaksi näitä suojakumeja, ja tuolla on yksi puhelimessa, mikä on tuolla liitännällä. Ja mä meinaan tässäkin puhelimessa ottaa tuon suojakumin pois, niin mä tarvittaessa voin sitä käyttää tossa myös. Että jos se hukkuu. Et se on toisaalta semmonen, se on ihan hyvä olla, kun sulla on puhelin taskussa ja näin, niin se suojaa sitä. Mutta otetaan täältä vielä tää. Niin tässä on tämmönen tarra. Ja tää on kuule tiukas kiinni. Nyt se pitää laittaa huolella siihen. Että... Noin. Noniin, nyt se on siinä. Nyt se puhelin, kun se on siinä kiinni, niin puhelin pysyy pystyssä. Se ei kaadu, jos ei sitä töni. Ja tässä on nämä kuulokkeet. Eli tämmöstä. On mutta aika kivan kumiset. Kivan kumiset. Näissäkin lukee Asus. Yllättävän hyvät. No ei mun tarvii näitä sen enemmän. Sitten on tosiaan tässä ne vaihtotulpat siihen isompaan pienempään. Tossa on nyt keskikokoiset. Laturin piuha. Tää on mun mielestä hyvä, kun tää on tämmönen kudottu kankainen laturipiuha, niin erittäin hyvä. Nyt mulla on kaksi näitä. Sitten on tää pikalaturi, mikä on tää tehokkaampi pikalaturi. Eli tää on tää 30-wattinen ja tonnehan menee USB-C menee tonne päähän. Eli tässä on silleen, että tässä piuhassa on kummaskin päässä USB-C-liitäntä. Se on siellä. No sit tää ite herkku. Täällä on tämmönen silibare, mistä se otetaan ulos ja vetään näin. Eli se on työnnetty tonne ja tää on tarkoituksella niinku väärinpäin täällä. Ja vetään tosta. Noin. Ihana. Ai että tässä se on. Otetaan toi tarra pois. Vitsi, tää on ihana, kun tää on ihan, tässä ei oo mitään. Ei oo tuolla jälkiä, ei oo osumaa, ei oo mitään. Oi vitsi, tää kyytää. Ai saamari on hieno. Tää on niin hieno. Oikeesti, tässä on se, niin kuin mä puhuin aikaisemmin, tää on se äijäpuhelin. Nyt mulla olisi kaksi. Mulla on kaksi kappaletta tämmösiä tässä näin, kohta mä kolautan ne yhteen. Tiedättekö mitä? Tää on muuttunut. Entistä parempi. Oikeesti. Herra jesta sentä. Ne on vahvemmat noi viivat. Noi on samanlaiset tuolla. Ihan samalla lailla toi puoli. Mut tää puoli. Siis noi on vahvemmat noi viivat. Mä en tiedä näkyykö se. Mutta näettekö se niin tässä uudessa, mikä on mun, tämä on uusi. Niin näettekö se nää viivat täällä.
kaikki nämä kuvioviivat tossa, ne on vahvemmat. Oi herra jestas, ne on vahvemmat ja vahvemmat. Kun toisessa hyvä, että näkee niitä. Niin kuin näette, ei tässä hirveästi näy. Ne näkyy kyllä oikeassa valossa, mutta tässä näin, niin ne näkyy aika selvästi. Et tässä on tullut joku päivitys tähän. Että ne on vahvistanut näitä. Oi vitsi. Eroa on. Yes. Entistä parempi. Nyt pitää käynnistää. Kuunnelkaa. Oi vitsi, tää on hieno. Oi, että aina se, vaikka se on ihan sama puhelin, niin silti tää on niin hieno. Powered by Android. Kuuluuko ääni? Se on niinku semmonen veitsi tai miekka. Bevenuto. Ui. Oi vitsi. Vitsi, tää on hienompi. Tää on vielä hienompi. Ei herra jestas sentään. Ai vitsi, äijä puhelin vielä äijempi. Vaikka se on vähän bling blingin noin viivat, mutta ne on oikeesti ne on aivan sairaan hienot. Yes. Nyt mulla on rakas takaisin. Rakas ja rakas. Tähän asti mun kaikkein paras puhelin, mitä mulla on ollut. Niin nyt mulla on ehjä semmonen. Ilman mitään jälkiä missään. Ei naarmu. Jes. Samanlainen kuin edellinen, mutta pieniä semmosia twiikkauksia. Eli pientä hienosäätöä ollaan pikkasen viilattu ja ei noit huomaisi, jos ei ne olisi rinnakkain ne kaksi puhelinta, mutta nyt ne huomaa, että niissä on ero. Niin voi jes. Ihanaa. Se on vieläkin kauniimpi. Jiluri kiittää, kun Marta palataan taas. Moro.